Moi! Eli mä oon Joonas Kesäniemi ja mä oon nyt tehnyt TSPn kanssa yhteistyötä ja rakentanut tällaisen työkalun, mikä nyt on tarkoitettu sekä TSVlle että toisaalta myös sitten teille kaikille, jotka tätä kyselyä tulee täyttämään, niin tämmöiseksi harjoittelusovellukseksi. Nyt itse asiassa ikävä kyllä en pysty näyttämään naamani, koska tässä mun setupissa ei ole webbikameraa, että joudutte tyytymään mun ruutuun. Niin, mä esittelen teille nyt, että miten tämä toimii. Tämä on tulossa tuonne avointiede.fi-sivuston alle, eli nyt tässä näkyy tämä tämmöinen mun lokaali versio, eli ei kannata näihin osoitteisiin kiinnittää huomiota. Mutta Henrikka ja kumppanit varmaan lähettelee lähiaikoina viestiä ja kertoo, että mistä osoitteesta tämä löytyy sitten kenen tahansa ladattavaksi. Ja muutama sana tästä niin kuin perusideasta, eli tässä on semmoinen niin kuin kolmijako nyt ajateltu tämän kyselyn toteuttamiseen, eli että on sellaisia, että kyselyn sisältö on sellaisessa taulukkomuodossa, tämmöisenä konfiguraationa, mitä TSV pystyy muokkaamaan, eli esimerkiksi näiden kommenttien perusteella sinne voidaan lisätä osioita, sitä voidaan, pisteytystä voidaan hioa helposti. Ja sitten on tämä työkalu, joka hyödyntää sitä konfiguraatiota. Tässä on nyt kaksi eri tapaa, voi ladata mistä tahansa, tai sitten nyt teidän tätä käyttöä helpottamaan, niin mä olen lisännyt tähän tämmöisen alasvetovalikon, mistä voi valita joko sen 2022 suunnitellun version, tai sitten voi testata tosiaan sitä, niin kuin Henrikka mainitsi, sitä laajempaa versiota, missä on sitten enemmän osioita. Ja sitten kolmas osa on nyt sitten, mitä on suunniteltu, niin on se sitten se Lime Survey, millä se varsinainen tietojen kerääminen tehtäisiin. Mutta tässä vaiheessa, niin nyt tällä simulaattorilla, niin te pääsette kokeilemaan näitä molempia versioita. Ja mä käyn nyt tässä läpi nämä stepit ja mitä teidän kannattaa ja mitä te pystytte tekemään tällä. Ja sitten katsotaan, tuleeko jotain kysymyksiä vielä. Eli se ensimmäinen vaihe on, että te voitte valita, että kumpaa kyselyä te haluatte testata, joko sitä suunniteltua vai sitten sitä laajaa. Ja valinnan jälkeen niin se lataa sieltä sen konfiguraation, joka sisältää nyt sen kyselyn rakenteen ja ne kaikki pisteytystiedot. Ja näyttää muutamia perustietoja. Tässä ehkä niin kuin se oleellisin tieto on, että tuo versio on oikein. Eli se nyt on toi 22 draft. Ja jos mä aloitan alusta ja tyhjennän sen ja valitsen sieltä sen toisen, niin sillä on sitten tuommoinen full draft niminen ID tällä hetkellä. Eli jos nyt aloitetaan tällä suunnitellulla versiolla, ja kun se on ladattu, niin sitten täältä aukeaa tämä valikko, ja siellä on nyt tämä simulaattori, ja sitten tämä Result Browser on ne, mitkä käydään tässä yhteydessä läpi. Eli täältä simulaattorin puolella on nyt tämmöinen renderointi siitä kyselystä, ja se on jaettu näihin aliosa-alueisiin. Täältä näkyy, jos osassa osa-alueita on sitten näitä aliosa-alueita, joita pystyy hyppimään tällainen. Ja täällä on nyt se koko kysely. Ja niin kuin näette tästä esimerkiksi, kun tämä on nyt se 22 suunniteltu versio, niin tuosta puuttuu se C-osio, joka on sitten osa sitä laajaa kyselyä. Mutta jos itse asiassa minulta oli jäänyt tänne tämä resetointi pois, eli se lähtökohta on tämä. Ja tässä ensimmäisellä tai toisella välilehdellä taustatiedot, niin on näitä tämmöisiä, esimerkiksi organisaation tyyppiniminen tieto, ja se täällä se kertoo, että jotta voidaan näyttää näitä tuloksia, niin pitää muutamaan kysymykseen olla vastaus, ja tosiaan ne on just niitä kysymyksiä, mitkä liittyy niihin
pisteytyksiin, jotka on riippuvaisia siitä sekä organisaation tyypistä että organisaation koosta. Eli jos nyt valitaan yliopistoja, kohtuullisen pieni yliopisto näköjään, niin sitten se alkaa näyttää näitä tuloksia. Ja täällä näkyy nyt ne äsken Ilmarin läpikäymät indikaattorit ja sitten nämä asteet ja sitten se luokka. Ja sitten täältä pääsee aukaisemaan myös nämä laskukaavat, mitkä ei välttämättä ole kauhean hyödyllisiä ja tämmöisenään, mutta tässä pitäisi olla nyt niin kuin koodattuna se sama tieto, mitä äsken esiteltiin. Et periaatteessa täällä näkyy esimerkiksi ne maksimipistemäärät, maksimiperuspistemäärät ja niin edespäin. Ja sitten puhuttiin niistä keskiarvoista, niin täällä on keskimääräinen aste ja niin edespäin. Mutta tämä on semmoinen paikka, mistä voi käydä tarkastamassa, jos sitä mieltä, että nyt niin kuin, minkä takia täällä on joku tietty luku. Tähän voisin ehkä lisätä vielä semmoisen selitteen näille eri muuttujille, mitä tässä kaavassa on käytetty. Mutta että tämä vastaa siihen malliin liittyviä laskentakaavoja. Ja tänne voi lisätä, pistetään tähän nyt vaikka, että yliopisto 1, näin. Ja sen jälkeen, kun täältä klikkailee eri osa-alueiden tietoja, niin se koko ajan päivittää täällä olevia tuloksia. Eli nyt esimerkiksi kun toimintakulttuurin peruspistemäärä meni yli 30%, niin ensimmäinen aste toimintakulttuurin aste muuttui ykköseksi. Ja näitä voi täältä niin siinä järjestyksessä, kun haluaa, niin käydä napsimassa päälle ja pois. Ja se päivittyy koko ajan toi tulokset. Tämä on se perustoiminnallisuus. Sitten jos haluaa aloittaa alusta, niin ei muuta kuin resettiä. Mutta sitten jos haluaa, sitten kun on esimerkiksi täyttänyt koko kyselyn, tai jos haluaa tallentaa semmoisen niin kuin välituloksen, niin ne annetut arvot pystyy tallentamaan omalle koneelle klikkaamalla tätä save-näppäintä. Eli kun sitä klikkaa, niin se lataa sinne teidän koneelle tuommoisen tiedoston, joka on siis ihan tekstitiedosto, siinä ei ole mitään magiikkaa, se voi vaikka avata tekstitiedostolla ja katsoa, mitä siellä on. Ja tämä on nyt tärkeää kahdestakin syystä, eli tämä tosiaan, niin kuin tuossa aikaisemmin mainittiin, niin tämä työkalu ei lähetä tallennetietoja mihinkään ulkopuoliseen kantaan, ja kaikki mitä tapahtuu, niin tapahtuu siinä teidän koneella, teidän selaimessa. Tällä tallentamisella niin te voitte tehdä siitä teidän tiedosta kopion, koska jos tämän nyt uudelleen lataa tämän sivuston, niin ne kaikki häviää sieltä. Mutta koska te oli tallennettu se tieto, niin nyt jos valitaan täältä tämä suunniteltu uudestaan, mennään tänne simulaattoriin ja klikataan lataa ja valitsee sen tiedoston, minkä oli aikaisemmin täyttänyt, niin siinä on, se lataa sen hetkisen tilan sinne. Eli voi jatkaa siitä, mihin viimeksi lopetti. Ja tämä on se perustapa, millä tavalla te voitte nyt tallentaa erilaisia testiajoja niin sanotusti. Ja nämä olisivat niitä tiedostoja, mitä te voisitte lähettää sinne TSV:lle analyysiä varten. Ja niitä voi olla useampia. Esimerkiksi voi nimetä sen tiedoston sitten myöhemmin kuvaavasti, että tämä on vaikka testi, jossa tuli väärät pisteet tai jotain sinne päin. Jos te haluatte itse vertailla niitä omia testiajoja, niin sekin onnistuu. Eli mä nyt teen tässä yhden muutoksen, eli pistän tämä ohjaavat dokumentit toimintakulttuurikysymys A.1.1, niin vaihdetaan sen arvo ja sitten tallennetaan siitä toinen versio. Eli nyt siellä on kaksi dokumenttia. Ja jos menette tänne Result Browser-välilehteen, niin tänne voi ladata useampia tämmöisiä testiajoja. Tämä nyt tukee sekä näitä simulaattorista tallennettuja tiedostoja, että sitten
Lime Survey-tuloksia. Eli tämä Lime Survey-versio on lähinnä ajateltu sitten DSVn käyttöön, eli kun on vaikka satoja vastauksia, niin tuolla pystyy lataamaan ne kaikki sinne kerralla. Mutta tämä simulaattoritiedosto toimii yksi kerralla. Ja tässä nyt tämä nimi, mikä tulee tähän numeron jälkeen, niin se tulee täältä taustatiedot organisaatio kysymyksestä. Eli nyt ikävä kyllä meillä taisi jäädä sinne molempiin se sama, niin se ei ole. Eli tehdäänpä sitten se pieni muutos. Eli vaihdetaankin tänne näin, että tämä on organisaatio 1, testi 2. Ja tallennetaan uudestaan. Ja nyt tosiaan, kun ladattiin nämä tiedot, niin tässä tämä näyttää samalla kuin se simulaattori, mutta tässä tämä kysely on tämmöisenä yhtenä pötkönä. Ja täältä pystyy sitten hyppäämään aina siihen tiettyyn kohtaan sitä kyselyä. Itse asiassa mä taisin nyt, tuossa oli toi ei, ja mulla oli tässä tämä sama. Mun piti ottaa tähän tämä eri vastaus. Ja nyt tallentaa. Tämä on se test kakkonen, niin kuin täältä näkyy kyllä. Ja nyt jos tuodaan tänne Result Browseriin myös se test kakkonen, niin se näkyy tällä tavalla. Ja tämä on se, millä tavalla te voitte myös vertailla niitä sinne omalle koneelle tallennettuja, ja vaikka voitte jakaa sitten sähköpostilla tai millä tavalla tahansa näitä tiedostoja toisillenne ja vertailla niitä. Mutta täältä näkyy nyt, että esimerkiksi tässä ohjaavat dokumentit 1.1, niin täällä oli tässä test kakkosessa oli kyllä, ja täällä näkyy ei. Tämä on se perus toiminnallisuus tässä simulaattorissa. Sitten ne voi tämän browserlistankin tyhjentää. Näin. Eli konfiguraation valinta. Mä voin näyttää vielä tuosta tuon, että miltä se laaja versio näyttää. Eli siinä simulaattori on muuttunut vähän, sinne on tullut tuo yhteistyötabi mukaan. Ja tästä voisin näyttää vielä sen, siinä on itse asiassa bugi, se ei simulaattoria tyhjentänytkään. Tässä on vielä yksi itse asiassa asia, mikä meillä jäi eilen Ilmari käymättä läpi. Eli niin kuin tuossa aikaisemmin sanottiin, niin tutkimuslaitoksilla on ne laskukaavat on vähän erilaiset. Ja se on tässä vielä rikki, ja mä näytän sen, mitä se tarkoittaa, mutta mä korjaan sen ennen kuin se laitetaan teidän saataville. Ja, mutta tässä näkyy nyt, voin demonstroida sitä, että jos katsoo näitä maksimipistemääriä täällä, niin kun vaihdetaan tätä organisaation tyyppiä, niin ne muuttuu siellä automaattisesti. Eli nyt niin kun näkyy tuohon julkaisemiseen liittyvät maksimipistemäärät on aamukalla vähän pienemmät. Ja se ongelma on tässä tutkimuslaitoksessa tämä, eli että siellä menee nyt nolliin nämä ja nollalla ei voi jakaa, niin tämä näyttää nyt täällä, mitä sattuu. Mutta tämä on tiedossa ja fiksataan. Toinen asia, mikä tässä kanssa on toteutettuna, niin on se, että tosiaan jos tänne valitsee tämmöisiä valintoja, jotka liittyy siihen organisaation kokoon, niin sitäkin voi testata. Todennäköisesti organisaation koko nyt ei ihan sekunnissa muutu, mutta jos se muuttuisi, niin nyt kun täällä on nyt rajana tämmöiset, mä oon vaan laittanut sinne testiksi, sinne konfiguraatioon, että 1000 henkeä on se raja, niin silloin mennään siihen niin sanottuun isoimpaan organisaatioluokkaan, niin sieltä saa yhden pisteen, sitten jos se on sitten on 100-1000, sitten on alle 100, mutta nämä kaikki semmoisia, mitä TSV pystyy sieltä itse konfiguroimaan ja valitsemaan sinne helposti oikeat arvot. Yes.